koulutuspuolesta esillä ja päästään juttelemaan siitä, että minkälaista terveyttä haluatte tänne ryhmävieraille lähettää. Sen verran voi tässä vähän niin kuin oli lupa paljastaa, että myöskin rotaattorin tekniikkoja on ollut teillä, asentajia on ollut teillä koulutuksessa, niin tavallaan niin on tuttu taho tämä rotaattori myöskin teille ja yhteistyötä olette tehneet, niin minkälaisia välinä viestiä koulutuksen saralla haluaisitte Ari kertoa? No niin, kun puhutaan tämän infralla koulutuksesta ja muuta, niin tavallaan tietysti erittäin erittäin vahvasti mukaan. Joo, teillä on ihan pitkä historia tässä näissä koulutuksissa ja siellä on vaikka... Tämä on tämmöinen sammutusputki, muoviputki, joka on täytetty valonsammutusaineella. Ja tämä on täysin huoltovapaa, itsenäinen järjestelmä. Sen voi sijoittaa autossa monen huoneeseen, kiinnittää kusitullesiteitä sinne ja vaikkapa sitten sähkökaappiin. Ja toiminta perustuu siihen, että tämä letkun pinta sulaa 120 asteessa. Ja siihen mennessä letkun sisällä oleva sammutusaine on paineistunut noin 20 baariin. Ja nyt se pääsee siitä sulaneesta kohdasta purkautumaan siihen suojeltavaan kohteeseen kovalla paineella. Tuotepalkintoa tarjolla, eli ehdottomasti kannattaa osallistua Rompektorin puolella tuohon arvontaan. Samalla kun siinä kahvia nauttii, niin sitten vaan kuponkia täyttämään ja laita sinne selkeästi oman nimen ja puhelinnumerosi ja vähän yhteystietoja, niin pääsee sitten soittelemaan onnekkaille soittajille sitten tapahtuman jälkeen. Eli onnea, käykää herkättelemään, siellä käykää ratkaisemassa kuppoisen kahvia ja osallistumassa arvontoihin. Kohta jatketaan sitten täällä ja dynamiset herrat ovat täällä ja valmiina kyllä kertomassa, mitä löytyy, ovat täällä myöskin sitten Hallenkoulun paikan päällä.